Sitten nostin sen. No niin, nyt alat varovasti nostamaan kytkintä. Ajan vielä kuitenkin näitä sen. Ei. No kyllä se siitä. Taas kätä ronulla. No niin, kytki pois ja käänti. Ja sitten taas taaksepäin. No niin. Sitten taas kätä ronulla. Niin kytkintä ei tarvitse kokonaan nostaa. Älä nostaa ylös asti kytkintä. Kun peruutat, niin jätää kytkin vähän niin puoleen väliin. Et se vähän vaan ottaa sieltä. Niin, nyt sanot tuon. Joo, älä kokonaan nosta, vaan jätää siihen pikkusen puoleen väliin. No niin, nyt se auto liikkuu. Älä nosta enempää kytkintä. Ei tarvitse painaa kuin ykkösen. Niin, ja sitten lähdet kääntämään samalla reilusti. Käännä. Käännä, hyvä. Männe ei ole törmätty mihinkään. Sitten ajetaan tuo Minä uskon kääntyä sitä. pajan lenkki tuolta. Ajetaan tuolta ajetaan ylhäältä päin. Siitä ylös. Tuossa nähdään miten hyvin minun geeneillä ajetaan autoa ensimmäistä kertaa. Siitä vaan kielellä. Mä en näe sitä. Ei yritä paljon. Vähän osumaa puskosta sitten